Se voi tuottaa, että mitään ei tapahdu ilman hänen sallimastaan. Ja että kun vaikka sä koisit tänä päivänä, niin se on että tee ratkaisu tänään, koska sä et tiedä mitä on huomenna. Raamatussa sanotaan myöskin, että hän kutsuu 2 tai 3 kertaa. Ja sä et tiedä, että onko se kutsu enää voimassa, jos sä siirrät sitä. Minäkin tiedän, että mä voin parhaana tulla uskoon, mutta älä siirrä ratkaisua.